Hei ja tervetuloa uutisraportti podcastiin tänään. Mones herra jumala, mun valmistautuminen ei kesken mones päivä. 24. marraskuuta. 24. päivä marraskuuta. Tervetuloa tänne Sanomatalon podcast studioon Suomeen, Eurooppaan, maapallolle. Mitäs pitkälle se Tuomas aina menee tässä alkuspiirissä? Mutta ei vielä NATOon. Ei vielä NATOon. Minä olen Marko Junkkari ja juonnan tänään lähetystä, kun Tuomas on pois. Ja studiossa ovat Salla Vuorikoski, hei. Helsingin Sanomain tutkivien juttujen tuottaja. Onko se sun titteli? No vaikka se. Mitäs sulle Salla kuuluu? Kuuluu hyvää. Just tuossa mietin tuota tämän talveen siirtymistä, että milloin menisin ensimmäisen kerran hiihtämään ja tällaisia. Kyllä. Missä kunnossa ladut muuten on tällä hetkellä? No ilmeisesti pääkaupunkiseudulta löytyy jo sellaisia alle kilometrin mittaista latua, että pääsee hiihtämään, mutta en ole vielä itse käynyt. Mutta pohjoisempaan kun menee, niin siellähän on ihan mahtavaa ja Rukalla sitten hiihdetään viikonloppuna. Paitsi Iivo ei hiihdä, koska Iivolla on korona. No niin. Onko näin? On. Ja tuo äskeinen oho äänen omaava ihminen on Tommi Nieminen. Helsingin Sanomain sunnuntailiitteen ansioitunut, palkittu toimittaja. Aha, vai niin. Kiitos Marko. No mitäs Tommi, lämpimistä sanoo. Mitäs Tommi sulla menee? Ihan yhtä kaoottista ja pimeää marraskuuta kuin aina, mutta kyllä mä oon päättänyt tästäkin marraskuusta selviytyä. Me tosiaan me istumme Tommin kanssa samassa toimituksessa. Aika lähekkää. Minulla on näköyhteys sinne Tommin sermiin ja mun mielestä kumminkin niin kuin ulospäin rauhallisen näköinen, mutta sielussa myllertää siis. Mulla on siinä mun työpisteen vieressä Martti Lutherin semmoinen ehkä jopa luonnollisen kokoinen pahvi kartonki näköiskuva, joka suojelee mua ja mun edessä istuvaa Anstia, eli Anna-Stiina Nykästä. Ja meidän neuvotteluhuoneessa on sitten Kekkosen kuva ja myös Mannerheimin kuva. Risto Ryti taitaa olla ja ketä siellä. Meillä on niin kuin tätä suojaa on paljon ympäri. Kyllä, ne neuvotteluhuoneen valokuvat ovat siis tämmöisiä vanhoja lehtikuvia, tosi hienoja valokuvia. Takavuosilta mustavalkoisia ja jylhiä kuvia Mannerheimistä ja Kekkosesta. Mutta tänään keskustellaan, aiheita on kolme, kuten aina. Katar, kärnä, koirat. Nämä sopii kamalan hyvin yhteen. Katar, kärnä, koirat. Ja loppuun sitten keskustellaan aiheita hiljaisten hetkien täyttämiseksi. Mutta aloitetaan. Katarissa alkoi Fudiksen MM-kisat. Ja mä jo Twitterissä vähän Niemistä kiusasinkin sillä, kun Nieminen on julkisesti ilmoittanut, että hän ei mennä katsoa kisoja ollenkaan. Miksi näin? No siis mä oon ihan hirveä puritaani ylipäätään elämässä, että moralistia puritaani ja kaiken kivan kieltä. Ja niin kuin muistaakseni, oliko se Aato Serkko, joka sanoi aikoinaan eräästä suomalaispoliitikosta suurin piirtein näin, ei siis mulle jalkapallo on niin pyhä asia ja mä haluaisin, jos sopii, niin mä lyhyesti palaan mun lapsuuteen. Mä arvasin, että tää lähtee jostain. Haluatko hyvin kaukaa. Haluatko mennä pitkälleen tuohon? Joo, niin kyllä. Siis mun lapsuudessani vuonna 1982 Espanjassa pidettiin jalkapallokisat siis MM-kisat ja se oli mun maailmankatsomuksessa sellainen taidejalkapallon täydellistymä, jossa niin kuin jalkapallon taiteellinen puoli huipentui ja se huipentui nimenomaan Brasilian 1982 joukkueessa. Se joukkue ei edes menestynyt siellä, se putosi Italialle jo niin kuin hyvissä ajoin ennen mitaliotteluita, mutta se pelasi niin kaunista, taiteellista ja sekopäistä jalkapalloa, ettei sellaista ole nähty koskaan. Se hävisi siis Italialle sen takia, ne olisi voinut varmaan tehdä 8 maalia, mutta aina kun oli selvä maalipaikka, niin niiden piti vielä joku kantapääsyöttö laittaa sille niin kuin kaverille, koska siitä olisi tullut
kauniimpi ja taiteellisempi maali. Eikös niissä kisoissa ollut vielä Sokrateskin pelaamassa? Sokrates tota, oli... Hänellä oli ne kuuluisat kantapääsyötöt. Sokrateshan oli paitsi niin kuin jalkapalloilija ja yksi maailman parhaita siihen aikaan. Hän oli myös lääkäri, siis ihan koulutettu virassa toimiva lääkäri, ja hän oli erittäin kova röökaaja. Hän siis röökasi ihan niin kuin, tota, ketjussa, ja tuota, mutta se oli ehkä sitä aikaa, jolloin myös niin kuin jalkapalloilijan ei täytynyt olla samankuntoinen kuin nykyinen 10 000 metrin juoksija, vaan se oli niin kuin taiteellisempi laji, jossa ei vedetty perkästään niin kuin tuli perseen alla niin sanotusti, vaan tota, voitiin keskittyä. Mutta sitten päästään asiaan. Sitten seuraavan 30 vuoden aikana raha pilasi jalkapallon, ja nyt Katarissa me nähdään sen rahan vuosikymmenten karmea huipentuma. Luuleeko sä, Tommi, että tämä, kun mä oon itse asiassa miettinyt tämä samaa, että onko tämä nyt semmoinen, niin kun, että on tavallaan menty tässä karmeudessa, sillä ei ehkä ei pysty suoraan, mutta jotenkin niin kun suoraan ylös, että nyt ollaan oikeasti siellä huipulla, ja tämän jälkeen asiat muuttuu. No sehän riippuu siis meistä jalkapallon kuluttajista. Ja niin mitätön kuin mun yhden tuota pienen surkean suomalaisen jalkapallofanin yksittäinen merkitys onkin, niin sen takia mä oon päättänyt, että mä en oikeasti kato näitä kisoja, koska mä tavallaan toivon, että niin kuin semmoinen kuluttajavoima jossain vaiheessa pakottaisi FIFAn aitoihin muutoksiin. Mulle tämä suuri, mun siis suhde jalkapalloon on sellainen, joo, tiedän jonkin verran, lähipiirini auttaa minua pysymään kärryillä jalkapalloon liittyvistä asioista. Omat intohimot on niin kuin muissa lajeissa, mutta olen käynyt katsomassa ulkomailla moniakin AS Rooman pelejä ja Real Madridia ja Benficaa ja kaikenlaisia. Tykkään siitä tunnelmasta, mikä on, oikeastaan tykkään urheilukatsomoiden tunnelmasta muutenkin, mutta jalkapallo niin kuin jalkapallomaissa, niin sen voi mennä kokemaan, vaikka se peli itsessään ei olisi niin sydämen asia. Mutta se, mitä mä oon niin kuin tässä tavallaan, tässä FIFAn siis mädännäisyydessä, korruptoituneisuudessa ja sen niin kuin ikään kuin vaan jatkumisessa, että aina tulee uusi uutinen ja seuraava ja hoho ja vielä tällaista ja näin, ja nyt siellä laitetaan sateenkaarihattuisia ihmisiä ulos tota stadionilta, niin mä tavallaan sit, kun mä katsoin jotain Ari Lahtea antamassa kommentteja sieltä ilmeisesti paikan päältä, Ja sitten muita näitä meidän jalkapallovaikuttajia ja tavallaan, että joo, he ymmärtää ongelman ja näin, mutta tärkeää ja yhteistyö ja näin. Niin aina mä palaan niinku siihen kysymykseen, johon nyt te vastaatte sitten mulle, kun te varmasti osaatte vastata. Miksi länsimaiden jalkapalloliitot, nyt me puhutaan Suomi, Ruotsi, eurooppalaiset liitot, miksi he ja ne leikkivät tässä leikissä mukana? Eikö länsimaisilla jalkapalloliitoilla olisi mahdollisuus irrottautua tästä ja romuttaa ikään kuin se pohja? Toi on erittäin hyvä. Tommi saa kohta vasta paremmin, mutta kun sitten taas katsoo tätä eurooppalaista jalkapalloliittoa UEFA, niin en tiedä, onko se nyt niin paljon, ei se nyt sentään ihan FIFA ole, mutta eihän myöskään tämä eurooppalaisten kotipesän asiat ole kunnossa. Mutta valtiothan näitä rahoittaa. Sitten tässä oli jotenkin niin kuin, musta oli... Sitähän päiviteltiin tämän FIFAn puheenjohtajan Gianni Infantinon sitä puhetta just kisojen alla, missä hän sanoi, että nyt niin kuin eurooppalaiset on tehnyt 3000 vuotta niin paljon syntiä, että ei ole 3000 vuoteen varaa nyt moralisoida muita. Ja tätä päiviteltiin, ja jopa Sauli Niinistökin kummasteli FIFAn puheenjohtajan puheita, mutta jostain luin tai kuulin jostain lähetyksestä, että eihän hänen tarvitse niin kuin se, että jos... Tanska ja Saksa vähän kiukuttelee, niin kuin näköjään Tanskan jalkapalloliiton varapuheenjohtaja just kiukuttelee, niin ei silloin hänelle kauheasti väliä. FIFAssa on siis 210 vai 11 niin kuin jäsenmaata, ja niistä kiukuttelee kourallinen.
kaikki muut on ihan tyytyväisiä. Mutta siis sehän ei aina ole tietenkään, että 200 on samanarvoisia ja samalla niin kuin panoksella mukana. Että jos me ajatellaan, että eurooppalaiset jalkapalloliitot esimerkiksi päättäisi, että nyt tämä riittää meille, että nyt tarvitaan uusi järjestö, uudenlaista. Se on varmasti tosi, tosi vaikeaa. En esitä, että tämä nyt on niin kuin mikään yksinkertainen ratkaisu, mutta että sanotaan, että jos me puhutaan niin kuin Ranska, Saksa, Britannia, isot jalkapallomaat, Pohjoismaat, näin, niin kyllähän he varmasti ovat niin kuin ikään kuin kokoaan suurempia kollektiivina. Mutta tässä on niin valtavat taloudelliset edut kyseessä. Ja niin kuin tavallaan järjestelmän horjuttaminen on aina riski. Sano Tommi. Niin, mutta siis sehän ei ole mitenkään utooppinen ajatus, että jalkapallomaailma hajoisi kilpaileviin järjestöihin. Mehän ollaan nähty ihan täsmälleen sama tapahtuvan ammattilaisnyrkkeilyssä aiemmin. Aikoinaan joskus, mä en osaa ammattilaisnyrkkeilyhistoriaa, mutta aikoinaan joskus se on ollut yksi globaali ammattilaisnyrkkeilyjärjestö, joka on hallinnoinut koko sitä niin kuin pelikenttää. Nykyään niitä taitaa olla 4 sellaista niin kuin isoa järjestöä ja niiden lisäksi varmaan vielä jotain pikkuyrittäjiä siellä. Ja 4 eri järjestöä niin kuin jakaa maailmanmestaruuksia nyrkkeilyssä. Se on vähän jotenkin niin kuin hullunkurista ja hölmöä, mutta että tavallaan en mä pidä mahdottomana, etteikö FIFAlle, niin kuin jos ikään kuin demokraattiset maat, länsimaat, liberaaleja arvoja kunnioittavat maat niin kuin tarpeeksi kettuuntuisi näistä hommista, niin miksei sitten vois haastaakin FIFAa. En mä tiedä, tuleeko niin tapahtumaan, mutta se olisi varmaan ihan tervettä. Mutta onhan tämä mielenkiintoista tämä keskustelu myös niin kuin yksittäisten toimijoiden vastuusta. Et mehän nähdään sellainen tilanne, jossa kaikki vähän katsoo, että niin, että kun minä olen vain minä ja minä olen pelaaja ja haluan pelata ja ymmärrän, että pelaajille tämä on niin kuin vuosisadan unelma tai oman elämän unelma. Ja sitten tavallaan niin kuin ikään kuin haetaan, että kuka se nyt olisi tai mikä se olisi, joka jotenkin tämän asian parantaisi tai muuttaisi. Ja sitten samaan aikaan, kun me puhutaan vaikka näistä supertähdistä, jalkapallon supertähdistä, joilla on tietysti valtavat taloudelliset intressit, mutta myös aivan älyttömästi massia jo niin kuin takanansa. Ja sitten hehän olisi niitä, joilla olisi muutoksen avaimet käsissään enemmän kuin monilla muilla. Ja mitä he on tehnyt sitten näiden niin kuin vaikka Katarissa näissä stadioneiden rakennustöissä kuolleiden ihmisten asema auttamiseksi ja muuta. Sitten samaan aikaan mä katson, että eräs supertähti on Piers Morganin haastattelussa käynyt haukkumassa oman joukkueensa ja saanut sen jälkeen sitten jonkinlaisen niin kuin lähtöpassit. Että kyllä rohkeutta sitten joissain asioissa löytyy. Joo, no mutta ehkä tämä Ronaldon rohkeus oli musta vähän niin kuin eri kategoriassa tässä tapauksessa kuin se. Mutta iso ongelmahan on se, että Katar muun muassa omistaa nämä maailman suurimmat supertähdet. Se omistaa Messin, ne omistaa Neymarin, Mappen, pelaavat siellä Paris Saint-Germainissa. Ja tavallaan se raha on tässä jyllää. Onko kuulunut Messin suusta? Tai onko hänet edes kysytty näkemystä Katarin kisoista? Siellä se vaan tyytyväisenä pelaa. Tosi aika huonosti tämä ekas matsissa. Niin. Niin, kyllä, kyllä. Yksittäiset pelaajat on ostettu, ne isoimmat tähdet on nimenomaan ostettu hiljaisiksi. Se on aika surullista. Joo, musta oli hämmentävää. Tosiaan tuossa aamupäivällä lueskelin näitä FIFA-juttuja, ja se FIFAhan on tosiaan semmoinen mädännäisyyden ja korruption pesä, ja nyt siis kritiikkiä on noussut. Maaliskuussa valitaan uusi puheenjohtaja. Tällä Infantinolla ei ole vastaehdokasta eikä ilmeisesti tulekaan, ja hän saa sitten taas yksimielisesti jatkokauden. Eikö hänen vastaehdokkaansa silloin edellisellä kerralla ollut joku katarilainen? Saattaa olla. Mä vaan keskustelin erään henkilön kanssa, fudismaanikon kanssa, niin hän sanoi, että hän oli silloin hirveän helpottunut, kun ei tullut se katarilainen valituksi. Että tuli tämmöinen eurooppalainen. Niin. Joo, rutto ja kolera ja sitten kolera saatiin, mutta Tanskan jalkapalloliiton puhis tai varapuhis, jompikumpi nyt niistä sitten, niin hän kyllä arveli eilen julkisuudessa, että voisi olla vielä mahdollisuutta, vaikka periaatteessa joku perälauta oli kai siinä vastaehdokkaiden niin kuin nimeämisessä.
asetettu, mutta hän arveli, että voisi olla mahdollista saada vielä Infantinolle vastaehdokkaita. Varmaan ihan sen takia tilanne on niin hemmetin arka ja tulen arka ja niin kuin kiusallinen, että... Joo, tämä on musta yksi tämmöinen, tässä kisossa nyt on niin monta omituista asiaa, mutta niin kun, yhdestä kulmasta kiinni ja puhutaan näistä One Love-kapteenin nauhoista. Eli jotkut maat, muun muassa Englannin kapteeni Harry Kane ilmoitti, että hän tulee pitämään tätä tämmöistä kapteenin nauhaa, missä on tämä tämmöinen sateenkaarikuvio, joka puolustaa siis myös seksuaalivähemmistöjen oikeutta ja monen muunkin Saksan kapteeni ilmoitti, että hän pitää sitä, jonka jälkeen FIFA kertoi, että pitää käyttää FIFAn julkistamia kapteeninauhoja ja mikäli ei käytä niitä, vaan käyttää tätä sateenkaaritunnusta, niin siitä tulee rangaistus. Ensin FIFA ilmaisi, että se olisi sakot ja sitten muassa Kane ja Englanti sanoi, että ok. Sitten sen jälkeen ne muutti tätä linjausta ja seuraava uhkaus oli, että tulee varoitus, vähintään varoitus kapteenille. Ja sitten Kane rupesi miettimään, että hän ei ehkä halua ennen kuin peli alkaa, niin keltaista korttia. Ja sitten peruutti ja eipä ole näkynyt näitä sateenkaarikapteeninauhoja. Mitä te tuumaatte tästä? Mun mielestä siinä niin kun on äärimmäisen tärkeää, että tällaiset yhdenvertaisuus- ja tasa-arvokysymykset nousee esille ja niitä nostetaan. Mutta ainut, mitä mä pelkään tässä, että tavallaan tämän tyyppiset niin kun keskustelut, jotka nousee isosti otsikoihin, niin peittää sen ison todellisen ongelman, joka on se, mistä pitäisi nyt puhua. Eli että FIFA on niin läpikorruptoitunut mafiatyylinen organisaatio, että kaikissa muilla elämän alueilla, yritysmaailmassa, politiikassa, muualla, nämä tämän tyyppiset henkilöt olisi oikeudessa vastaamassa äärimmäisen rankoista talousrikossyytteistä. Jokainen tietää, jokainen joka vähänkään seuraa fudista tietää, millä tavalla Qatar sai nämä kisat. Se sai sillä, että silloin FIFAn ytimessä oli pieni, ehkä 15 äijän porukka, jotka päätti kisojen isäntämaasta. Ja tämä porukka miljoonilla ja miljoonilla dollareilla tai euroilla lahjottiin Qatarin toimesta. Tämä on niin puhdasta talousrikollisuutta kuin voi ikinä olla. Ihan päivän selvää talousrikollisuutta, minkä takia niin kuin me hyväksytään huippu-urheilun kohdalla tällaista, mitä me ei missään tapauksessa hyväksyttäisi vaikkapa yritysmaailmassa, perinteisessä yritysmaailmassa tai politiikassa. Mutta eikös näistä ole, siis onhan näitä tätä korruptiota tutkittu, siellä on Yhdysvalloissa mielestäni varmaan kaikkein aggressiivisimmin itse asiassa tutkittu lähtien FBIsta ja ties mistä, ja näitä on myös niin kuin tutkinnassa, ja en tiedä, onko tuomittu vielä ketään näistä FIFAn. Ongelma on varmaan se, että mun mielestä mul on se käsitys, että kukaan ei ole vielä. Ja tämähän on niin kuin vuosia ja vuosia vanha tämä katse, että Qatar sai nämä kisat. Kyllä siitä päätöksestä oli 2010, kun se oli. Niin, jos se oli 2010, sitten on 12 vuotta. Ja jos 12 vuodessa ei niin kuin näin tavallaan selkeässä korruptiotutkinnassa päästä tuomioihin asti, tai syytteisiin asti. Mä en tiedä, missä se prosessi on, niin aika huono on. Onhan se herättänyt ihmetystä, että tämmöinen ranskalainen jalkapallolegenda Michel Platini, joka oli vielä 2 päivää ennen sitä Qatarin valintaa, sitä meitä ei missään nimessä Qatariin. Mm. Sitten hän tapasi Qatarin edustajia, muistaakseni Ranskan presidentin Qatar linnassa. Ja sitten hän olikin, että Qatar, hän voisi olla aika hyvä idis. Siellä ei ole ollut kisoja. Mutta siis onhan tässä tämä laajempi konteksti tietysti tämä kysymys siitä, että kun on maita, joissa on niin kuin isoja ongelmia ihmisoikeuksien, naisten aseman, seksuaalivähemmistöjen ja niin kuin ties minkä asioiden suhteen, vapauden puuttumisen suhteen, niin sitten kuitenkin paitsi, että meillä on sitä jalkapalloa siellä, niin juuri kuten Helsingin Sanomat äsken Ville Skinnarin suulla kertoi tai Ville Skinnari kertoi Helsingin Sanomissa, että
että tota, meilläkin on siis valtiona niin kuin moninaiset kytkökset Katariin maakaasun kautta ja jopa niin, tämänkin opin juuri, että kun suomalaisia evakuoitiin Afganistanista, niin Qatar oli tässä apuna ja Qatar Airwaysillä lennätettiin, eli tavallaan on paljon semmoista niin kuin yhteistyötä, joka sitoo käsiä eri tavoin ja ehkä sit osin myös suita, että me ollaan niin kuin eletään tämmöisessä maailmassa, jossa kaikki liittyvät toisiin. Ja Qatarin merkityshän on kasvanut valtavasti tämän Venäjän suurhyökkäyksen jälkeen, koska sitten se toimittaa sitä maakaasua LNG:tä Eurooppaan. Ei me saada nyt ratkottua tätä korruptio-ongelmaa, että varmaan FIFA jatkaa niin kuin ennenkin. Onko tämä Qatar sitten, aina pitää tässä lähetyksessä mainita legendaarinen The Economist-lehti. Mm. Onko se The Economist, Economist-lehdessä otettiin kantaa ennen kisoja, että itse asiassa nähtiin, että niinku tavallaan että on niinku, että ihmeteltiin, miksi Qatarista vauhkotaan niin paljon, koska niinku katsoo näitä aiempia syntejä, niin eihän tämä nyt sinänsä sen pahempaa ole. Kisat on ollut Argentiinan 78, siellä oli juntta ja siellä oli pelaaja majoitettiin vielä johonkin kidutuskammioiden vieressä jossain leirikeskuksessa. Kisat on ollut Venäjällä, olympialaiset on ollut Kiinassa ja Economist-lehden mukaan niin kuin, ehkä niin kuin suurin synti, mitä Qatarissa on tehty, on ne stadionit. Ja nehän puretaan näiden kisojen jälkeen. Tämähän on niin kuin ilmastoja, kyllä, ilmasto- ja kestävyysmielessä niin kuin aivan absurdia. Ja sitten siellä on kuollut tuhansia siirtotyöläisiä. Että se on niin kuin se iso, kokonaan moraalisesti äärimmäisen ongelmallinen kokonaisuus. Mutta se, että se maa on niin kuin autoritäärinen, niin eipä se ole ennenkään haitannut. Mm. Niin. Mä en ollut kyllä ekonomistinkaan nytten samoilla linjoilla. Se tavallaan me ei voida niin kuin me ei voida loputtomasti perustella yhä uusia tällaisia sotkuja sillä, että vaikkapa 1936 Natsi-Saksassa järjestettiin olympialaiset, että koska silloinkin se onnistui, niin miksipä se ei onnistuisi jatkossakin. Meidän pitää lähteä siitä, että maailma ehkä voisi mennä parempaan suuntaan ja maailma voisi kehittyä ja me voitaisiin niin kuin oppia aiemmista virheistä. Ja se, että Peking sai olympialaiset tai Venäjä jalkapallo MM-kisat ja talviolympialaiset ja muuta, niin toimikoon se sitten niin kuin varoittamana esimerkkinä ja otetaan seuraavalla kerralla opiksi. Ja toivon mukaan nyt tavallaan niin kuin Qatar on varmaan niin kuin pieni maa, johon on helpompi ikään kuin kohdistaa kovaa kritiikkiä kansainvälisesti kuin Kiinaan tai Venäjään. Niitä vastaan hyökkääminen on niin kuin vaikeampaa valtiolliselta tasolta varsinkin. Et kyllä varmaan Qatar tässä niin kuin kärsii ikään kuin pienuudestaan epäilemättä, mutta en mä silti näe, että mun mielestä se oli niin kuin huonosti muotoiltu se ekonomistin kritiikki, koska se tavallaan perustui ajatukseen siitä, että maailmaa ei voisi muuttaa. Joo, jos ei varmasti ole meille kellään täällä studiossa tarvetta nyt puolustaa FIFAa, mutta mä niin kuin tavallaan jos asiaa katsoo FIFAn vinkkelistä, niin tommoinen autoritaarinen maahan on niin kuin paras mahdollinen kisaisäntä, koska siellä niin kuin demokraattisissa maissa on kaiken maailman kansalaisjärjestöjä ja muita tahoja, jotka rupeaa kitisemään, jos pannaan niin kuin 10 miljardia tarpeettomiin metrolinjoihin tai stadioneihin, mutta eipä tuolla paljon kukaan kitise. Että siellä niin kuin tavallaan autoritaarinen valtio, siellä on niin kuin johtajalla kaikki langat käsissä ja sinne voidaan tehdä ihan mitä tahansa ja FIFA tälleen voi tyytyväisenä nytkin Qatarissa olla 7 ilmastoidulla uudella stadionilla katsomassa niitä pelejä. Nyt on tietysti se kiusallinen, että nyt se demokraattinen maailma kitisee sitten ulkopuolelta koko ajan ja kaikki huutaa. Tai ei kaikki, mutta jotkut. Kitinasta tuli mieleen, että pitäisikö mennä seuraavaan aiheeseen? Vielä yksi kysymys tästä, sitten mennään seuraavaan aiheeseen. Tähän on Qataran syytänyt nyt ziljardeja jalkapallojoukkueisiin ja nyt näihin kisoihin ja muuta, niin onko tästä nyt niin kuin
onkohan ne miettinyt tämän ihan loppuun asti, että koska Katar on kuitenkin niin pieni maa ja eihän kukaan olisi jaksanut olla huolissaan heidän ihmisoikeusloukkauksista ainakaan tässä mittakaavassa, niin onko tästä PR-mielessä Katarille hyötyä vai ei loppujen lopuksi? Päällisin puolin näyttää siltä, että ei, mutta sittenhän me emme tiedä kaikkea, mitä pinnan alla tapahtuu, millaisia hyötyjä heille kenties sitten virtaa jonain sopimuksina tai yhteistyön lujittumisena sitten joidenkin kesken, mutta kyllä mä luulen, että he niinku aika väärin on laskenut sen, että millainen niinku PR-projekti tämä on. Sitähän tämä ei ole. Niin, se on varmaan just niin kuin Salla sanoi, että me ei nähdä, kun tämä on niin bysanttilainen maailma, niin me ei nähdä tavallaan niitä etuja, mitä Katar tästä saa, koska ne tapahtuu kabineteissa, ne tapahtuu niin kuin sellaisten lukkojen takana, mihin meillä ei todennäköisesti ole kauhean hyvää näkyvyyttä, eikä sieltä tihku hirveästi tietoja, niin varmaan Katar tulee niin kuin tämän jalkapallodiplomatian avulla saamaan kaikenlaisia kivoja miljardidiilejä eri suuntiin, mutta tuleehan ne saamaan järkyttävän kuran tässä. Ihan järkyttävän kuran. No niin, ja nyt Salla haluaisin huomauttaa sinulle, että toi kommentti, että eikö mennä eteenpäin, niin se on mun kommentti. Mä yleensä aina sanon sen Tuomakselle. Jalkapallo, ihmiset puhuu jalkapallosta. Mä ajattelin, että kitinasta tuli mieleen siis tämä aihe numero 2. Eli... No niin, siirrytään aiheeseen numero 2, eli Mikko Kärnä, kansanedustaja, tämmöinen kansanedustaja ja meidän median tämmöinen niin kuin loppumattomien tämmöisten ehkä ilonaiheiden tuottaja on vähän liikaa sanottu, mutta ainakin jatkuvasti hän jotain touhottaa, mikä sitten putkahtaa myös. Aina silloin tällöin hän saa näitä kannanottojaan ja twiittejään ja muuta läpi. Mikko Kärnä on ollut niin kuin ehkäpä aktiivisin kansanedustaja ja aktiivisin kepulainen tässä tällä viikolla ja viime viikolla kovasti kuumottaneessa saamelaiskäräjälakiasiassa. Ja Kärnä on pitänyt semmoisia niin kuin liikutuksen sekaisia puheita muun muassa tällä viikolla eduskunnassa, missä hän on vimmaisesti vastustanut lakia. Ei mennä nyt itse siihen lakiin, siitä puhuttiin viime viikolla. Puhutaan nyt hetki Mikko Kärnästä, eikä oikeastaan puhuta edes Mikko Kärnästä, vaan puhutaan tämmöisistä siitä, että internet ei unohda. Tässä oli hauska episodi, tämmöinen historian tutkijakirjailija Jussi Jalonen. Kun se oli Jussi Jalonen, nosti esille hän Kärnän, tai itse asiassa Lapin Leuku-nimisen nimimerkin vanhan blogikirjoituksen hyvin kaukaa historiasta, eli sieltä 2008-2009 vuosilta. Ja se on siis nimetön blogi, mutta siinä muun muassa tämä blogin pitäjä esittelee itsensä näin. Kirjoittaja on 27-vuotias perheenisä pohjoisesta, jonka harrastuksiin kuuluvat metsästys, kalastus, pahkatyöt ja naisten sosiaalipsykologia. Ja tämä ikä täsmää, Mikko Kärnä on nyt tällä hetkellä juuri, onko se nyt sitten 39 vai mitä tästä onkaan aikaa, mitä hän onkaan, mutta kumminkin ikä täsmää. Hän on käyttänyt tätä pahkatyöt ja naisten sosiaalipsykologia läppää niin kuin toistuvasti muuallakin ja tästä niin kuin kaikki viittaa vahvasti siihen, että tämä blogi on Kärnän pitämä. Siinä blogissa se on tämmöistä aika persuhenkistä kamaa, siellä sivulla on muun muassa linkkejä persujen sivulle ja Jussi Halla-ahon skriptaan ja ties mitä. Ja sitten siellä on ollut tällaisia hyvin saamelaiskriittisiä kirjoja, eikä saamelaiskriittinen kuulostaa niin kuin maahanmuuttokriittiseltä, siis tämmöistä niin kuin hyvin rasistisesti tulkittavaa läppää koskien saamelaisiin. Hän muun muassa kirjoitti saamelaisneuvostosta: saamelaisneuvosto on yllä olevan perusteella avoimen rasistinen ja etnosentrinen järjestö, joka palkkaa henkilöä paljon palveluksessa heidän etnisyytensä perusteella. Tässä oltiin palkkaamassa taloussihteeriä saamelaisneuvostoon. No niin, sitten kun nämä putkahti ilmi, ja sehän nyt ei ehkä Kärnälle ole ihan hyvä, koska hän on myös profiloitunut tämmöisenä vimmaisena persujen kanssa tappelijana, että hän itse asiassa onkin aikaisemmin ollut enemmän tai vähemmän persu itsekin.
Ja hän ensireaktio oli, että hän kiisti, että se ei ole hänen bloginsa. Ja sitten jonka jälkeen hän sitten vähän myöhemmin myös, että on, mutta nämä kaikki, mutta hän ei muista, että hän olisi tuommoista kirjoittanut. Ja jos onkin, niin nämä kaikki pahimmat kirjoitukset ovat kuulemma kollektiivin tekemiä, mikä herätti sitten tuolla Twitterissä paljon hilpeyttä, että kollektiivi on usein asioihin syyllinen. Kerropas Salla. No ehkä pari pointtia niin kuin tästä nyt vähän niin kuin omaan duuniinkin liittyy, että tässä on ajatus, että internet ei unohda, niin se on todella niin, että meillä on niin kuin internetissä, että nämä on siis tutkivat toimittajat ja muutkin käyttävät paljon tällaisia palveluita, joihin on siis tallennettu vanhoja verkkosivuja, ja niitä tallennetaan tavallaan koko ajan. Ja vaikka olet sitten poistanut jonkun verkkosivuston, niin jos se on sinne tallennukseen kerrankin osunut, niin sitten sinne voidaan palata. Ne ei ole täydellisiä ne systeemit, mutta että niin kuin nyt tämäkin esimerkki todistaa sen, niin sieltä voidaan palauttaa asioita. Mä oon joskus käyttänyt tätä tämmöisiin paljon yksinkertaisempikin asioihin, vaikka että joku firma, jota ei välttämättä enää olemassakaan, niin mä oon halunnut tietää, että ketä siellä on ollut vuonna 2008 töissä, jotta mä voin soittaa niille ihmisille. Niin sit sieltä löytyy ne vanhat verkkosivut ja sieltä löytyy joku henkilöstö ja sit saattaa olla puhelinnumerotkin. Ja siis tämmöistä niin kuin ikään kuin käytännön apuakin omassa duunissa. Ja sitten ehkä toinen pointti, että tämä on aivan ihana, tämä Jari Hanska Iltalehdessä haastatteli Mikko Kärnää tästä rimpsusta, kun hän kertoi näistä harrastuksistaan, että metsästys, pahkatyöt ja naisten sosiaalipsykologia. Että hän oli käyttänyt tätä sekä niissä poistetuissa teksteissä että sitten muualla, ja sitten tämä niin kuin yhdisti ja sitten tämä tarkka selitys kuului. Tämä on vanha sotilassanonta tämä termi. En keksi mitään näin nerokasta omasta päästäni. Tämä on sellainen yleinen juttu, joka esimerkiksi armeijassa kiersi, että mitä harrastuksia voi olla. Ja sitten, sitten toimittaja kysyi, että siis tämäkö rimpsu, ja luettelee sen. Kyllä, muistaakseni kuulin tämän ensimmäistä kertaa varusmiespalveluksessa ollessani Kainuun rajavartiostossa. Mikko Kärnä on teitä molempia nuorempi, mutta teillä saattaa olla tämmöistä armeijan muistoja, niin oliko teillä tämmöinen rimpsu siellä? En muista. Ette muista. Mutta tämä mun varsinainen pointtini liittyy siihen, että joskus esimerkiksi, jos jutussa haastatellaan ihmisiä anonyymisti tilanteessa, jos heillä on niin kuin paljon menetettävää, vaikka työpaikka tai jotain vielä enemmän, ja sitten annetaan tämmöinen anonyymiusmahdollisuus, niin sitten tällaisissa tilanteissa usein toimittajana mietin sitä, ja mietitään sitä, että onko siitä ihmisen puheesta, että kun se vaikka kuvailee jotain asiaa, lähdesuojan takaa, niin onko siellä, käyttääkö hän sellaisia sanontoja ja sellaisia niin kuin ikään kuin lauserakenteita, jotka voisivat hänet paljastaa, koska meillä kaikilla, mä en tiedä mitä teillä on, mutta siis meillä kaikillahan on sellaisia sanontoja, joita me tykkäämme viljellä. Näin on, ja sen verran voin kertoa, että kun tavallaan näitä politiikan juttuja teen työkseni, niin aika paljon käytän myös nimettömiä lähteitä, juttelen erilaisten päättäjien kanssa ja kyselen, mitä mieltä he ovat, ja sitten joko otan näitä heidän kertomia asioita vähän niin kuin omiin nimiin tai sitten lähteytään nimettömiksi lähteeksi, ja samaa tekevät aika monet muutkin kollegat muissa lehdistä, niin, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että mä niin kuin 99% aina lukiessa niin kollegan tai kilpailijan juttua tiedän, että toi on tolta ja toi on tolta ja toi on tolta. Kyllä ne niin kuin sanamuodot ja asiat, ja kun puhuu samojen ihmisten kanssa koko ajan, niin kyllä sieltä kyllä niistä näkee aina. Kenen kanssa Timo Haapala on tänään puhunut? Terveisiä Timolle. Joo, kyllä. No mitä sanoo Nieminen? Onko tämä kollektiivi vetoaminen, niin onko sinulla kotonakin silleen, kun on ihan roskat viemättä ja vaimo huutaa, niin syytätkö kollektiivia? Ei, mä syytän aina pelkästään kaikkia muita paitsi itseäni. Mutta tähän Kärnäkeisiin sanoisin vaan, että ensinnäkin haluan muistuttaa sen, että mä oon lapsena tehnyt tuollaisia niin kuin pahkatöitä tai mitä. Oi herralle Jeesus. Tuollaiset paljastuu aina niin kamalia asioita. Joo, kyllä. Joo. Onko sulla kotona niitä jossain kirjahyllyssä ja mitä sun vaimo siitä ajattelee? Missään tapauksessa mä en saa niitä pitää esillä. Ne on jonnekin vintin viimeiseen peränurkkaan ikuisiksi ajoiksi piilotettu. Mutta niin, siis tästä Kärnäkeisistä vielä mua jäi kiinnostamaan tässä. Oliko se Lapin leuku se? Se nimimerkki, niin tässäkin asiassa me törmättiin hommafoorumiin ja Suomen Sisuun
ja tähän skeneen sinne niin kuin yli 10 vuoden taakse. Ja mua kiehtoo se yhä uudestaan ja uudestaan, koska siis se, mä en tiedä, tajutaanko me tänä päivänäkään vielä ihan tarkalleen, kuinka niin kuin valtaisan merkityksellinen lähde tämä skene, tämä internet niin kuin keskustelupalsta skene silloin 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä on ollut Suomen politiikalle, kuin laajasti se on heijastunut, paitsi tietenkin, että se synnytti koko Halla-Aho liikkeen, ja mä puhun nyt liikkeestä niin kuin tavallaan kaikessa siinä, mitä niin kuin Halla-Ahon ympärille perussuomalaisissa rakentui, kuinka he kaatoivat soinilaisuuden ja veivät puolueen niin kuin ihan uudelle tielle, jolla tiellä ollaan edelleen tänä päivänäkin. Nyt mulla katkesi ajatus, mutta niin siis tavallaan se, että nyt Kärnän niin kuin menneisyyteen, kun me saatiin näkymä, niin me huomataan, että se hommafoorumi ja Suomen sisu perinnö tai se lähde, niin se on loiskuu myös niin kuin keskustan puolelle jopa. Ja tavallaan se hommafoorumin merkityksen kokonaisavautuminen on semmoinen, joka jonkun journalistin pitäisi alkoiko joku päivä. Alkoiko sulla vähän raksuttaa niin juttuaihe päässä? Mä kyllä, haistan kyllä, tässä kyllä, kyllä, kyllä. Joo, ja sitten, niin sano vaan. Niin, mä olisin vähän tuohon jatkanut, että siellä tämä Jussi Jalonen, mitä mun aina unohtuu tämä sukunimi, Jussi Jalonen oli käynyt myös läpi sitä skriptaa, eli tuota Halla-Ahon niin kuin blogia ja sitten niitä kommentteja siellä, ja siellä esiintyy myös Lapinleuku kollektiivi ja ainakin sen Jussin tulkinnan mukaan niin Lapinleuku Kärnä on ollut tämmöinen niin kuin ei mikään kauhean keskeinen hahmo siellä, enemmän tämmöinen mestarin fanittaja, että siellä toivotetaan mestarille jaksamista ja luvataan tukea, rahallista tukea sun muuta, että ihan niin kuin on kauhean ehkä merkittävä hahmo ollut siellä niin kuin tavallaan tässä koko skenessä, mutta kiinnostavaahan tässä on se, että niin kuin Jussi Kärnä, Mikko Kärnä hän tämän jälkeen, hän haki sitten Enontekiön kunnanjohtajaksi ja hän rupesi niin kuin tavallaan rakentamaan itselleen tämmöistä niin kuin poliittista näkyvyyttä roolia Lapissa, ja yksi osahan siellä Lapissa, emmekä menet saamelaiskäräjälläkin nytkään, mutta tavallaan tämä saamelaiskysymys herättää, siellä on herättänyt jo niin kuin vuosikymmeniä eräiden aiempien lakiesitysten takia, ja siellä on niin kuin oikein tai väärin, mutta ainakin valtavasti niin kuin väärinymmärryksiä ja väärintulkintoja ja pelkoja liittyen näihin lakeihin, ja tämä kumminkin suurin osa Lapissa asuvista ihmisistä ei ole saamelaisia. Eli tavallaan on poliittisesti, on opportunistista ja hyödyllisempää itse asiassa niin kuin dissata saamelaisia, koska enemmistö ei ole saamelaisia. Niin tavallaan se vahvasti näyttää siltä, että Mikko Kärnä on lähtenyt rakentamaan poliittista uraansa Lapissa. Jopa en tiedä, onko hän niinkään valittanut Halla-Ahoa, vaan nähnyt, että tavallaan tämä on se kortti, mikä täällä Lapissa toimii, ja hän on hyödyttänyt sitä täysmääräisesti ja päässyt sitten kansanedustajaksi. Niin, jos katsoo sitten niin Mikko Kärnän tietynlaista muuta profiilia, että mistä hän on viime vuosina puhunut ja millaisia kannanottoja tehnyt, niin varmaan nyt voidaan päätellä, että hän on ehkä jotenkin sit näistä Halla-Ahon fanittamisajoista niin kuin muuttanut ajattelua ainakin joihinkin suuntiin. Mutta siis Kärnähän on tällainen niin kuin itse luodun julkisuuden tavallaan, mitä mä nyt sanoisin, stara, tai että hän on niin kuin aivan poikkeuksellinen hahmo suomalaisessa politiikassa, että musta niin kuin, nyt ei, mä en tiedä, että sulle Marko varmasti tulee kaikki mahdolliset tiedotteet, mulle ei välttämättä enää tule ihan kaikkia mahdollisia, mutta että muistan jossain vaiheessa, kun ei ollut päivää, että Mikko Kärnä ei olisi tiedottanut jostain asiasta. Ja niissä ei niin kuin näkynyt olevan sellaista, kun monestihan kansanedustajatkin profiloituu, että jotkut kysymykset on niin kuin heidän tonttia ja näin. Niin Mikko Kärnän kysymykset oli niin kuin ihan mitä vaan. Maan ja taivaan väliltä ja aivan sellaisia välillä niin kuin ihan asiaa ja välillä sellaisia niin kuin ihan random heittoja. Joo, kyllä, mutta on yhdistävänä tekijänä on tavallaan se, että hän myös tavallaan seuraa kauheasti mediaa, somea, katsoo kyllä, mitkä asiat vetää. Joo. Ja ne kannanotot, musta tuntuu, että niissä se keskeinen motiivi ei itse asiassa välttämättä ole se asia, jonka puolesta tai vastaan otetaan kantaa, vaan se, että se menisi läpi julkisuudessa. Se julkisuus on kyllä tässä se niin kuin pointti. Kyllä, että hän hakee, hänen somekäyttäytymisensä
käyttäytymisen sekä tämä tiedotemania, niin molemmat niin kuin toimii sellaisen logiikan pohjalta, että millä pääsen esille. Ja sitten se asia on ehkä niin kuin toissijainen. Ja hän on kyllä ollut tässä menestyksekäs minun mielestä. Että jos me ajatellaan niitä eduskunnan takarivin taaveja, anteeksi ruma ilmaisu, mutta että mikä hän olisi voinut niin kuin ikään kuin olla, jos jotenkin kierto olisi ollut normaali, niin kyllähän hän on saanut kaikki Suomessa tuntevat Mikko Kärnän. Vaikka hänen poliittinen valtansa, tai kuvaa hänen poliittista valtaansa, miten sä näet sen? No se on hyvin pieni. Mm. Ja nyt Mikko Kärnähän siis on ilmoittanut lähtevänsä Helsingistä keskustan ehdokkaaksi näin tämän kevään eduskuntavaaleissa. Ja sanotaan näin, että keskustalla on, niin kuin silloin kun keskustalla menee superhyvin, niin silloinkin niillä on niin kuin tiukkaa saada yksi kansanedustaja läpi Helsingistä. Ja tässä tilanteessa, niin voi sanoa näin, että Mikko Kärnän läpimeno Helsingistä on kyllä niin kuin sen todennäköisyys lähentelee nollaa. Tässä on niin kuin Mikko Kärnä tuskin menee Helsingistä läpi. Ja mun on niin kuin, yleensä poliitikoilla on jonkinlainen, niin kuin, kaikkihan poliitikot haluaa vaikuttaa asioihin ja saada muutosta aikaan ja tavallaan sitten myös edistää toki samalla omaa uraansakin. Mutta kyllähän niille yleensä on tärkeää, niin kuin, että ne ovat niin kuin uskottavia päättäjiä ja ovat niin kuin jollain alueella profiloituneita ja osaavia. Ja Mikko Kärnä tähän puuttuu täysin tämmöinen niin kuin jotenkin häpeän tunne, että se ei niin kuin tavallaan sille, se ei niin kuin piittaa siitä, että onko hän uskottava toimija vai ei. Että hän niin kuin tavallaan hän vaan toimii. Ja musta tämä niin kuin, että vaikea nähdä Mikko Kärnää keskustan puheenjohtajana. Tosin mistä sen tietää? Se on semmoinen sen verran erikoinen puolue. Mä vähän yllätyn, että aiseko nyt on jo seuraava steppi. Mutta kertokaa mulle vielä politiikan tuntijana, kertokaa mulle yksi asia. Kun Kärnästä näkee selkeästi, että hän on koko uransa ajan hakenut nimenomaan julkisuutta, hakenut asioille julkisuutta ja itselleen julkisuutta hinnalla millä hyvänsä. Ja yleensä niin kuin vähän arveluttavin retorisin keinoin. Niin, mutta mikä oli tämä Kärnän katalaanien itsenäisyys, puolustus, taistelu, niin kuin kampanja, jonka hän hyvin määrätietoisesti rakensi. Ja se tuli ainakin mulle ihan out of the blue. Mä en niin kuin nähnyt, mistä se syntyi, mihin se ajoi. Ja mitä sillä haettiin? Se oli erittäin kiinnostava, ja hän on Mikko Kärnä, ei nyt hän varmaankaan ole siellä Kataloniassa niin kuin mikään julkis, mutta hän sai kumminkin niin kuin valtavasti huomiota myös lehdissä siellä. Ja sehän on jatkanut, sehän on muun muassa Skotlannin itsenäistymistä puffaa, ja sitten hän on myös kiinnostunut Taiwanin kysymyksestä, että Kiina näpit irti Taiwanista, että kyllä on tämmöisiä. Mutta mua kiinnostaa siinä se, että mä en usko, että Lapin äänestäjäkunta tai nyt Helsinginkään äänestäjäkunta on ollut niinku kauhean lieskoissa siitä Katalonian itsenäistymiskysymyksestä. Mitä Kärnä on sillä hakenut? Ehkä hän ei ole hakenut mitään. Ehkä hänellä ei ole sellaista strategista suurta suunnitelmaa, joka tähtää keskustan puheenjohtajuuteen, vaan ehkä hän on niin kuin että siinä oli jotain aitoa. No mikä nyt on maailmassa aitoa, mutta siis ehkä hän on persoonana sellainen, että hän näkee kaikenlaista vilistävän ohi ja tarttuu sinne ja tuonne ja menee tänne. Että hän on varmaan tämmöinen vähän nopea kaveri. Näin mä uskaltaisin sanoa, ja nyt siirrytään nopeasti meidän kolmanteen pääaiheeseen, eli koiriin. Ja nyt kun tässä lähetyksessä on jo aiemmin kertonut, meille on tullut koira. Se on nyt kohta kaksi viikkoa ollut meillä. Hänen nimensä on Lyyti. Hän on tämmöinen Lancashirein karjakoira, eli hiileri, aikamoinen vipeltäjä. Ja Salallakin on koira. Mikäs teidän koiran nimi on? Meidän koiran nimi on Kerttu. Ja Kerttu täytti juuri vuoden. Hän tuli tammikuussa meille. Hän on Labradorin noutaja ja hyvin ihastuttava. Paitsi joskus kello 4 aikaan, kun hän vinkuu, niin ei ole niin ihastuttava. Pääseekö hän ulos silloin? Minä jatkan unia. En tiedä. Mitäs Nieminen? Mikäs sinun koiratilanteesi on? Meillä on 2-vuotias Lempi, joka on ennen vanhaan puhuttiin sekarotusista koirista, mutta sitten todettiin, että sehän syrjii, semmoinen retorinen loukkaus syrjii näitä koiria niin kuin pahasti, niin sen jälkeen on ruvettu puhumaan monirotuisista koirista. Lempi on
tuolta Romaniasta pelastettu rescue-koira, ja se on siis ihan yhtä ihmisarka, pelokas ja outo kuin minä, joten me tullaan Lempin kanssa ihan siis todella hyvin toimeen. Joo, tämän keskustelun innoittajana oli Hesarissa, oliko se nyt eilen julkaistu kirjoitus, jonka otsikko oli Sanni Merikallio järkyttyy laskettua, miten paljon koiriin menee rahaa. Tämä oli Roosa Oksasen tekemä oikein mainio juttu, jonka sinänsä otsikko tavallaan kertoo kaiken, mutta siinä käytiin läpi, että ihmiset käyttää lemmikkeihinsä koiriin yhä enemmän rahaa, ja sitä rahaa todellakin menee, sitä menee vakuutuksiin ja eläinlääkärimaksuihin ja toki ruokaan ja muuhun tämmöiseen välttämättömään, mutta se on tosi kallis harrastus. Kertokaa sitten nyt koiranomistajina, tämmöiselle vanhoina koiranomistajina, tuoreille koiranomistajille, että mitäs järkeä on panna kamalia määriä rahaa lemmikkiin? Se on se, kun iskee yhtäkkiä omassakin perheessä, niin se vähän niin kuin lähti yhdestä henkilöstä ja sitten ikään kuin väsytystaistelulla lopulta kaikki olivat sitä mieltä, että koira ottaminen on tosi hyvä idea. Siinähän on vähän samaa kuin vauvakuumeessa, että se alkaa tuntua jotenkin vaan niin ihanalta se ajatus siitä, että olisi sellainen söpö koira ja sen kanssa voisi tehdä kaikkea asioita. Ja niin kuin sen näkee silleen aika niin kuin ehkä vähän niin kuin vauvakin, että näkee aika positiiviset kuvat silloin silmissään. Ja sit kun se ajatus vahvistuu, niin sitten se koira on pakko ottaa. Ja en mä ainakaan muista, että silloin kun me otettiin, että me oltaisiin niin kuin hirveästi mietitty näitä raha-asioita. Mutta tuo juttuhan on niin kuin aivan täysi asiaa, että onhan se niin kuin aivan crazy määrä, mitä rahaa saa upotettua. Siinähän voi myös tehdä valintoja, että kun tulee käytyä näissä koiratarvikeliikkeissä, siellä kun näkee sen kavalkaadin, mitä kaikkea voisi, tai joidenkin mielestä olisi hyvin tarpeellista koiralle hankkia, niin ihan kaikkea ei tarvitse ostaa. Joo, mä olin elämäni ensimmäistä kertaa myös Mustissa ja Mirrissä, ja onhan se niin kuin aika vaikuttava, esimerkiksi se koiranpentujen leluhyllyt, mitä kaikkea siellä on tarjolla. Mutta onhan tässä myös sit niin kuin aika paljon sellaista vähän karmeeta, ylemmän keskiluokan ja poroporvarillisuuden merkkejä siinä, että millaiseen asemaan me ollaan nostettu koirat monissa sellaisissa perheissä, joissa on taloudellista mahdollisuutta siihen, että kyllähän tavallaan niin kuin koiran elämää on tuotteistettu ihan käsittämättömällä tavalla, niin kuin manikyyrejä ja koirahierontoja ja niin kuin kaikkea mahdollista myöten ja meidänkin perhe on varmaan sortunut ties minkälaiseen niin kuin sellaiseen, jota edes 10 vuotta sitten missään koiraperheessä ei olisi tullut varmaan mieleenkään, koska ei sellaista palvelua varmaan ollut vielä keksittykään ja ihmiset olisi pitänyt sitä ehkä ihan hulluna ajatuksenakin. Tämä niinku tietysti tää meidän koirakuluttajien käyttäytymisen muutos on yksi, mutta sitten on ehkä semmoinen vähän niinku vakavampi asia, joka liittyy koirakuluihin, josta Hesarissa on muun muassa Anniina Vainio kirjoittanut usean vuoden ajan, niinku kirjoitti hienoja, isoja, tutkivia juttuja, jotka liittyivät siihen, kuinka eläinlääkäriasemat alkoi ketjuuntua ihan niin kuin lääkäriasemat muutoinkin. Ja ihan tämä tavallaan tämä mehiläis- tai tämä pörriäisilmiö, joka me ollaan nähty ihmispuolella, niin se on täsmälleen sama tapahtunut eläinpuolella ja on tapahtunut täsmälleen sama kehitys. Kaikki pienet alan toimijat on nostettu isoihin konserneihin, isoihin ketjuihin ja ketjut on käytännössä kartellisoitunut enemmän tai vähemmän. Ne on alkanut yhdessä nostamaan hintoja. En väitä, että rikollista kartellitoimintaa, mutta tavallaan kun on vaan muutama iso toimija sitten nämä alalla, niin on helppo alkaa yhdessä nostamaan hintoja. Ja se hintojen nousu on ollut viimeisen 5 vuoden aikana ihan pökerryttävää. Ja sitten siihen liittyy, mikä oli myös tässä mainiossa Hesarin jutussa, niin aika monilla koirilla on koiravakuutus, mikä sitten korvaa osan näistä omavastuun jälkeen näistä eläinlääkärikuluista, niin sehän myös samalla tavalla kuin ne lapsivakuutukset, niin sehän se häivyttää ihmisten mielistä sen tavallaan sen hinta-ajattelun.
Kun sulla on se vakuutus, niin sitten sä voit ottaa vielä jonkun ylimääräisen testin. Ja ylimääräisen koiran siis. Sekin myös, että ihmisillä tulee sitten se tarve, että pitää saada niinku toinenkin koira. Onhan tässä sitten myös se, mitä itse vähän tota, kun sä sanoit, että sä et katso niitä Katarin kisoja, kun sä oot niin oikein mielinen. Niin puritaan. Niin kyllähän mäkin mietin silloin koiraa ottaessa sitä, että kun tämä ilmastokriisi huolettaa ja luontokato huolettaa ja sitten yrittää omassa elämässään tehdä jotain ratkaisuja sen suhteen, ettei nyt ainakaan olisi sit pahimmasta päästä, niin kyllähän se koiran ottaminen ei ole varsinaisesti mikään ilmastotekoa, varsinkaan kun ottaa labradorin noutaja, joka on aika iso koira. Ja että semmoista syntiä siihen tavallaan niin kuin liittyy myös tähän koiramaniaan. Ja ehkä myös se huomio, että sitten samaan aikaan kun me keskiluokkaiset ihmiset sitten ostetaan niitä manikyyrejä ja kaikenlaisia koirahoitoja, niin sitten samaan aikaan on myös se toinen puoli, että on ihmisiä, jotka ei jaksa pysty jostain syystä pitämään huolta koiristaan ja sitten tämäkin puoli on niin kuin hyvä muistaa, että korona-ajan koirien villitys, niin siinä on myös kääntöpuoli. Viimeinen kysymys, sanokaa nyt, kun on tämmöinen koiranomistaja, jolla on ollut perheessään koira nyt 11 päivää ja tässä on semmoinen, kaikki koiraoppaat on luettu ja on saatu ohjeita, jotka on yllättävästi kauhean ristiriitaisia keskenään ja näin, mutta semmoinen niin kuin päällimmäinen ajatus, joka on mulla niin kuin jossain tuolla sielun pohjukoissa on se, että, niin kuin, että tämä pentuaika on kauhean tärkeä ja jos toin tämän sössiin, niin sitten se koira on pilalla, niin kuin sitten tulee ihan kauhean. Ja niin kuin, mulla on tämän jatkuva syyllisyyden tunto ja paha olo ja huoli siitä, että se, että mä annoin niin kuin vielä yhden ylimääräisen koiranlihapullan toissa päivänä, että se olikin virhe, kun se vonkui sitä. Eikä sille voi, kun se on niin söpö. Niin meneekö ne koirat pilalle? No, kyllähän ne tietysti menee ja kaikki menee lopulta pilalle. Että en mä tiedä, varmaan on täydellisiäkin koiria. Kyllä mä esimerkiksi meidän Kertun kanssa katoin, että ehkä sitä niin kuin hihnassa vetämistä, mikä on tosi ärsyttävää sitten niin kuin välillä ulkoillessa, niin olisiko nyt kannattanut pikkusen paremmin sitä puolta vielä kouluttaa ja ehkä sitä ehtiikin kouluttaa vielä, mutta mutta on ehkä jotain semmoisia asioita, mähän siis tälleen niin kuin vuoden koiraomistajana kerron nyt teille, miten koiria pidetään, niin me ollaan pidetty tietyistä asioista kiinni, niin kuin esimerkiksi se, että ruokaa ei anneta niin kuin pöydästä ja ruoka-ajat ovat vaan ne tietyt. Ja sitten koulutusnamit on erikseen. Sängylle ei tulla. Ja nämä on niinku nämä kaksi tämmöistä niinku pyhää asiaa, josta mä oon aika tyytyväinen. Että vaikka olisi ollut tosi, tosi ihana se pieni ruskea pallero ottaa sinne sänkyyn viereen nukkumaan, niin ei otettu. Ja hyvä. Joo, ei vieläkään. Se on pitänyt vielä, että ei sänkyyn. Hän itse asiassa pääsee makkariin ollenkaan vielä, mikä hän on tullut semmoinen myyttinen kuva siitä yhdestä suljetusta ovesta. Ja niin kun se on vähän raolaa, niin hän ryntää sinne ihan tävöllä. Mutta mulla on sulle vielä yksi ohje. No. Ja tämä on se kaikista tärkein ohje. Älä lue ohjeita Facebookin koiraryhmistä. Siis siellä oikeasti siellä on hyviäkin ohjeita. Mutta se, että jos haluaa itsensä niin kuin saada ihan sekaisin ja ehkä vähän pahalle tuulellekin, niin menee sinne kyselemään, että miten tämä asia, koska koira ihmisissä on ihan valtavasti niin kuin fanaattista porukkaa, jotka tykkää ohjeistaa muita. Et kysy ohjeita minulta ja Tommilta. Mulla on valitettavasti sulle todella synkkä vastaus, siis, koska mä oon kato siis täysin lohdut. Tämä ei pelkästään teidän koiraa koske, vaan meidän kaikkien koiraa, niin siis, koska mä oon ihan lohduton nostalgikko ja täysin niin kuin, toivoton tässä suhteessa, niin mä ihan aidosti ajattelen, että aidot terveet koirat olivat vain joku semmoinen 1940-luvun sonkajärveläisen maatilan Suomen pystykorva, joka niin kuin, eli terveessä ympäristössä, terveessä aikakaudessa, moraalisesti korkeassa ilmapiirissä ja kaikki maailmassa on niin kuin mennyt väärään suuntaan. Sen jälkeen mukaan lukien meidän koirat ja meidän koirakasvatus. Eli ne on pilalla jo valmiiksi. Joo, joo. Mä oon pahoillani tästä. Jyrkkyydestä. Tämä Tommi on tunnetusti jyrkkä ja kyllä mä oon varma, että sä salaa katsoa ne tämän kisojakin.
yön pimeänä tunteena jostain YouTube-pätkiä, mutta ei mennä nyt siihen. Ei mennä siihen. Sä voit soittaa Inkalle ja kysyä. Että. Mitä sitten, kun olette teidän koirakavereiden kanssa notkumassa ja metsäkävelyllä ja sitten pysähdytte sinne jonnekin mättään päälle vetämään mitä siellä nyt vedetään, jotain koiran tupakkaa ja koiran keksejä päivän ratoksi, niin milläs jutulla te voisitte ilahduttaa näitä koirakavereitanne tai koiran omistajakavereitanne? Mä vedän nyt jo toisen kerran putkeen tämmöisen yleisradiosuosituksen, että terveisiä Pasilaan. Tällainen podcast kuin Faijan vikavalhe on Ylen julkaisema, en muista montako osaa siinä on. Siinä on kertojana tällainen Aksa Fahler-niminen, siis todellinen henkilö, mainostoimistoihminen, joka kertoo oman sukunsa tarinaa, niin kuin ikään kuin isien ketjussa isien tarinaa sieltä, niin kuin olikohan iso isästä alkaen. Siihen liittyy valpo, siihen liittyy vähän sisällissodan tapahtumia, siihen liittyy kaikenlaisia meidän kaikkien Suomessa isiä tuntevien, siis tätä niin kuin sukupolvien ketjua tuntevien niin kuin tällaisia tiettyjä syviä ongelmia. Ja sitten hän samalla niin kuin käy läpi siinä omaa suhdetta omaan isäänsä. Ja se on aivan erinomainen. Se on mun mielestä kansainvälistä tasoa oleva podcast. Ja en halua kertoa siitä se enempää, koska en halua yhtään spoilata, mutta että se on se Areenassa edelleen kuultavissa. Perehtykää siihen. No mitäs Nieminen suosittelee? No Yleisradiolla menee tänään hyvin, koska siis mullakin on Yleisradio suositus ja sekin menee oikeastaan sinne niin kuin podcast kautta radiopuolelle. Mutta ihan ekaksi mä haluan sanoa, että epäsuosittuna, antisuosituksena, älkää kattoko niitä Katarin kisoja. Kiitos. Ja sen ajan, kun ette katso niitä, niin te voitte kuunnella Yle Areenasta näyttelijä Hannu-Pekka Björkman, joka on, kaikki tuntee hänet ja tietää, kuin loistava näyttelijä hänellä on. Hänellä on semmoisia tosi napakoita, varttitunnin puhejuttuja, jossa hän esittelee aina yhden maalauksen. Tämän sarjan nimi on Matkoja maalauksiin. Ja siellä on niin kuin ollut Diego Velázquezin Hovineitoa ja Pinturiziota ja Rembrandtia ja Jeroen Boschia ja siis tällaisia. Mutta hän ei ota niitä niin kuin kaikkein ilmeisimpiä Mona Lisoja ja niitä Gernikoja ja niitä, vaan hän ottaa ikään kuin isoja klassisia maalauksia, mutta sellaisia, joita me ei välttämättä nyt jokainen tavan tallaa ja tunneta. Ja hän aivan nerokkaalla tavalla kertoo. Hän on oikeasti perehtynyt, että ne ei ole vaan sellaisia, miltä musta tuntuu, vaan hän on perehtynyt siihen maailmaan ja siihen taiteilijaan ja siihen tauluun. Plus, että sitten hän näyttelijänä osaa sen retorisen ilmaisun. No niin, mä voisin ensin kumota tuon Niemisen suosituksen, koska me käytiin kotona poikani kanssa pitkä keskustelu Katarin kisoista ja hän oli niin, puhuimme ihmisoikeuksista ja kaikista näistä ja sitten me sovimme, että kyllä hän voi katsoa ja se tavallaan toi itsellenikin sitten semmoisen mahtavan tekosyyn katsoa niitä hänen kanssaan mahdollisimman paljon ja tämmöisenä kuin pikahavaintona niin koska näähän on jaettu nämä kisat, niin tulee sekä Yleltä että Maikkarilta taas Yle tässä ja se on niin ollut niin hauska havaita, miten erilaiset ne lähetykset on, koska Yleä selvästi vähän nolottaa. Siellä on kaksi kertaa tullut jo semmoinen paneelikeskustelu ennen matsia siitä, miten on ongelmallista, että yleisradioyhtiöllä on tämmöiset oikeudet. Ja kaikki on vähän silleen päät painuksissa siellä studiossa ja ilonpito on vähissä. Sitten taas Maikkarilla, niin siellä on niin kuin koko eturivi, siellä on litmaset kommentaattorina ja hyypiät ja semmoinen rai meininki ja kaikilla on. Kumpaa sä nyt suosittelet? Ja siellä on paikan päällä Katarissa ties kuinka monta toimittajaa ja teidän raportteja katsomusta ja katsomaan stadionin ulkopuolelta joka paikasta. Mä suosittelen katsomaan näitä molempia, koska siinä on hauska ristiriita. Ja mä voisin vielä lyhyesti tämän mutta alun perin suositella. Mä aikoinaan kehuin White Lotus-sarjan HBOlta ykköskauden, joka kertoo, se on siis semmoinen
muistuttaa vähän sitä suomalaista MS-romantikiasta sarjaa. Se on niin kuin ihmisiä suljettuna hotellissa ja siellä vaan paljastetaan mun mielestä silleen nerokkaalla tavalla kaikki ihmismielen niin kuin synkimmät karmeudet ja pikkusieluisuus. Ja se on siis komedia, aivan sairaan hauska. Nyt tuli toinen kausi. Ja nyt siellä on amerikkalaisia turisteja italialaisessa hotellissa. Ja se on siis semmoinen sarja, että siinä se myötähäpeän määrä on niin iso, että se on niin kuin vaikea katsoa kauhean pitkiä päätä. Mä en pysty katsoa ikinä yhtä jaksoa kokonaisuudessa. Mun pitää aina välillä keskeyttää, kun ei vaan pysty, kun jotenkin tuntuu niin pahalta niiden ihmisten puolesta. Mutta kiitoksia Tommi Nieminen. Kiitos Markku. Kiitoksia Salla Vuorikoski ja ennen kaikkea kiitos Oona Mattila, eli äänen ja kuvan ja kaiken muun mahtavan meille teki taas Oona. Nähdään, kuullaan ensi viikolla, jolloin Peltomäki on toivon mukaan taas studiossa.